se on päästä sitä läpi ja ensi viikolla katsastukseen. Wuhuu! Sieltä lähtee joku Subaru ohittamaan. Älä ootella miten meille käy. Ja se on Teemu Dustmuversilta, morjes. Oikein paljon tervetuloa uuden jakson pariin. Tällä kertaa on hyvin niin historiallinen jakso, eli ei kun lähdetään sitä kohti. Eli tosiaan vannehommat on saatu vihdoin päätökseen, niin se meni 2 vuotta mulla, mutta nyt ne on kasassa ja nyt on renkaat päällä. Eli täällähän ne lattialla pötköttää M3 vieressä. PPSn RS:t, RS212, ja täältä sitten kun vilikuillaan minkälaiset renkulit näille tuli päälle, Michelin ja Pilot Sportti 4. Eli semmosia ajattelin tällä kertaa kokeilla ja siinä nyt olisi sitten seuraava homma, vaihdetaan vanteet alle, saa nuo Style 5 siirtää tuonne jemmaan. Ja täällä olisi tämä rosteriputkisto, tämä odottelisi nyt asennusta, eli pistetään se nyt paikalleen kanssa vielä ennen katsastusta. Sieltä ihanasti on kiiltävät putket, ai että, uutukainen. Ja niin kuin ostos-TV:ssä konsanaan, eikä tässä vielä kaikki. Täällähän on uusia umpioita, eli uusia hellan umpioita, on hymyttömät. Eli tämä on niin sanottu Model 88, eli ensimmäisiä facelifti-malleja, niin sen takia tässä on projektoriumpiot, mutta ilman sitä hymyä, mikä on sitten uudemmissa, niin aika hankalaa aina näihin löytää näitä umpioita, mutta täältä vielä sitten löytyy. Ja alkuperäiset hellan umpiot, ja tadaa, siellähän on uusi hymytön, ei ole kiveiskuja eikä mitään muuta, eli ne sopii sitten tähän autoon oikein hyvin. Ai että! Siellä on nyt RS:t alla ja kyllä se vaan muuttaa autoa. Huhhuh. Ja fitmentti on sillä lailla, että se on niinku oikeastaan täydellinen mitä voi M3:ssa olla ilman mitään spacereitä tai muuta. Eessähän tämä nyt on vähän sillä, että tulee aika lähelle kaarta, mutta oikealla rengastuksella 215 4017, niin sillä se ei ota kuitenkaan lyötteessäkään kiinni minnekään. Eli semmonen siitä nyt sitten tuli. Onko tumps uppi vai tumps downi? Eli minkä takia tänään on sitten semmonen historiallinen jakso, niin vihdoin se toteutuu. Ja niinku tuolla näette, siellä on rekisterikilipi paikallaan. No ei, tuo ei oo oikea kilipi, tuo on ihan semmonen show-käyttöön tarkoitettu Saksan kilipi. Mutta täällä on siirtotunnukset, siirtoluvat, ai että! Siirtoluvat kiinni tuonne ja takalasille samaten ja sitten lähdetään päästömittaukseen. Eli ennen kuin minä tosiaan uskallan sinne katsastukseen lähteä, niin pitää käydä päästöt ottamassa, että ei varmasti ole sitten sen osalta mitään ongelmaa. Mutta siis ensimmäistä kertaa koskaan pääsen ajaamaan tällä autolla tuolla tiellä. Tämä on ollut aika tasan 12 vuotta sitten viimeksi liikenteessä. Eli lokakuussa 2010 ja nyt heti perään näin 2022, tämä on taas tieliikenteessä, mutta huomattavasti paremmassa kunnossa kuin mitä se silloin oli. Mutta ei muuta kuin katsottaa vielä rengaspaineet, pihaseen, öljyt, nestet, kaikkea on. Ja liimataan siirtokilivet kiinni ja lähdetään ajelemaan päästömittaukseen. Yes. Ratti on vähän vinossa, se on helposti korjattavissa, mutta täälläpä sitä ajellaan. Sieltä lähtee joku Subaru ohittamaan. Ekalla testi kerralla en kehto ihan älyttömiä huuotella, kun ei oikein ole vielä auto tuttu. Ja tässä on 3,5 välityksellä oleva perää, pitää hommata oikealla välityksellä 325, koska jos alle 100 vauhtia ja kierrokset on 3 tonnissa, niin ei ole kovin ajonautinta. Mutta todistettavasti tällä päivämäärällä 20.9.2022 auto taas liikkuu, että jes. En tiedä miten tässä kuuluu, no pakoäänet on aika kovat, mutta nyt se on liikenteessä todistetusti. Se on päästä sitä läpi ja ensi viikolla katsastukseen. Wuhuu! Ai että! Oikein hyvää päivää arvon seuraajat. Nyt on päästömittausreissu käyty, se meni hyvin, pieniä fiksauksia tuli tietoon sillä reissulla ja ne on nyt korjattu ja ei mitään, nyt ollaan menossa Siilinjärvelle Kurulle katsastukseen.
sitten katsotaan, miten meille käy. Tässä on semmonen vajaa 100 kilometriä suuntaansa, että tullaan melkoinen koeaju lenkinä ennen katsastusta, mutta työkaluja on paljon mukana kaiken varalta, että sillä lailla. Toivottavasti ei tule mitään isompia yllätyksiä. Pysäyttään tuossa vielä sen verran matkalla, että käydään tankkaamassa autoa, mutta muutenpa se on, että posotellaan Siilinjärvelle ja katellaan sitten, että mitä siellä katsastuskonttorin sedät sanoo. Tai oikeastaan kurulle kun mennään, niin siellä on näitä setää miehiä töissä. Ainakin yksi, joka tulee tätä autoa kahtomaan. No, mutta ei muuta kuin matka jatkuu ja katsellaanpa sitten Siilinjärven suunnalta viimeistään. Seuraavaksi lähdetään sisälle kahtomatta, mitä ne oikein tuumaa. Oli kyllä aika jänskä matka, katsotta vielä, ettei täällä näy mitään kummallista. Vettä on noussut tuolta, mutta ei ole tainnut nestettä vuotta. Ja ei kai täällä mitään sen kummempaa. Pelti kiinni ja sisään. Lähdetäänpä kahtomaan, mitä täältä löytyy. Terve. Yhdeltä oli Pemarille. Ootella miten meille käy. Onneksi täällä on tämmönen oppipoika mukana tässä hommassa. Terveisiä kaikille. Pääsin sentään Tustmoversi, eli savolaisittain pölyn kauhisteli, jonka se kaveri kumma. Just näin. Mä on se näin vanhaksi autoksi yllättävän täynnä tämä konetila näissä. No. Enimmän määrä mittari on sama passi kuin 30 tykkäys. Niin, no. Näissä on jännä, kun tämä konepeli äänieristen matto, kun tämä niin kuin täyttää näitä tyhjiä kohtia sieltä. Tuon putken mistä oli? Se oli E30 Facebook-ryhmää sellaisia. Katoin, että joku myy M10 iäniä. M3 rosterin putki. Pysähästävä mitä. Ja niinhän siinä kävi, että kilivet tuli. Jes, voi että nyt tuntuu hyvältä. Nyt otetaan sitten vielä ne kilivet tuosta ja lähdetään helmaa takaisin kotiin. Jes. Ai että täällä sitä ajellaan kotia kohti. Vasta leimatulla ja kilivetetyllä autolla. Oh jee. Yeah. Täällä vaan 50 alueella on porukalla aika kiire, kun ne työntelee ohi, vai pitääkö se M3 ohi päästä, vai mikähän siinä on. Mutta kiire tuntuu olevan. No, ei siinä ajellahan rauhassa, kun 50 on rajoitus, niin tässä on hyvää mennä. Siis ai että, tämä fihlis on oikeasti mahtava, kun pääsee vihdoin ajamaan tällä autolla. Ja kilivet paikallaan, paperihommat, kaikki selvänä, auto katsastettu, saa taas vuoden päivät mennä. Ja kiitoksia vaan Jonille, joka tuossa videollakin esiintyi. Ja sitten muillekin gurun henkilökunnalle. Siellä ihan ihmiset on ottamassa vastaan, eikä mitkään virkahenkilöt. Nyt talvi tulee, putkisto pois, keskivaimenin hitsuuttaa siihen, niin sitten tällä on mukavampi ensi kesänä ajella. Tässä huomaa semmoista lievää tärinää tuossa tyyliin 80 vauhissa.
En tiedä mistä se johtuu, pitää vielä vähän kardanin suuntaa tarkastella, mutta muuten vaikuttaisi ihan ok pelaavan. Laihalla vähän meinaa käyä, on semmoista pientä nyhtämistä pintakaasulla, mutta ei ainakaan toistaiseksi ole mitään se ihmeellisempää. Mutta jes, tämä fiilis on mahtava. Kiitos kaikille, jotka olette seurannut tätä projektia. Tosiaan E30 Avo on myyty, eli sitä projektia ei päästä jatkossa seuraamaan, mutta kyllä minä veikkaan, että sitten jonkunlaista muuta projektia tässä seuraavaksi katsellaan. Mutta tämmöstä se on tämä matkan taittaminen tällä. Pikkusen on rattivinossa, pitää käyttää tätä säättävät kaikki pyörät suoraan, kun niitä ei kotona ihan niin suoraan saa helpolla, niin mutta. Ai että, en voi muuta sanoa. Tässä kohi, jos et ole vielä videosta painanut thumbs upia, niin kannattaa tehdä se nyt, eli peukku ylös. Reissusta selvitty takaisin tallille ja kuulo jäi sille reissulle, nyt vaan humissee korvissa ja näillä kumeilla ja vanteilla niin on melko kovaa ottamaan tuonne jarrulevyyn ja jarrukilven väliin pikkukiviä ja kuulostaa sitten aina sen mukaiselta. Eli tämä ei ole tarkoitettu tosiaan minnekään hiekkatielle, ihan pelkästään asfalttitielle, niin silloin pärjää oikein hyvin. Vilkastetaan vielä konehuoneen puolelle. Ei ole nestettä vuojellut. Niin kuin ei kuulukaan. Täällä ei näy mitään ihmeellistä. Kaikki ihan ok. Jes, ei siinä mitään. Aina varoo toimenpiteenä. Olen tehnyt, että ottanut akuun kengän irti. Toki tähän olisi hyvä vaihtoehto sekin, että laittaa päävirta katkaisijan. Mutta toistaiseksi en ole semmoista saanut aikaiseksi, niin aina tehdään sitten ihan näin manuaalisesti. Eli sieltä tuo pois ja täältä pyöräytetään sitten. No ja akuun kenkä irti, niin ei ainakaan palaa auto. Se pitkä haave on nyt toteutunut ja M3 on leimattu. Eli nyt sitten ei muuta kuin odotella, että mitä tälle seuraavaksi tehdään ja mikä se on seuraava projekti. Kiitoksia kun katsoit videon, naputtele joku mukava kommentti. Jos et vielä painanut aikaisemmin sitä thumbs uppi nappia, eli peukkua ylös, niin nyt olisi hyvä hetki se tehdä. Ja myönnähän teidän kanssa seuraavan videon parissa. Se on morjes!